tänne mennään. Tää on vielä auki puoli tuntia. Mulla on ääni vähän huono. Syvänne. Se on ruotsi. Kiire ei arvoa mulla. Mä oon ruvennut vähän keräämään. Tästä tulee sarjiksi joskus ostaa. 20 minuuttia alun saakka. Mä oon ostanut, mutta tilaa on puute kotona. Tää löytyy joskus. Ihana pelejä kiinni, mutta nyt ei näitä ole vaan. Ei tässä ole jotain. Jälkiintos. Resident Evil 5. Se lähtee muuten matkaan. Tässä on tää meitsin lemppari kirppis. Täältä mä löytän paljon hyviä. Siinä ei ääriä. Harmiksen tässä ei ole enää sitä löytötavarajuttua, mitä saa ottaa. Nyt mennään tänne. Oh,
kattonu näin satanen. Löytyy. Tää löytyy joka paikassa. Se oli tossa toisessakin. Zoom. On tää vissiin. Näytän vähän ympäristöä. Tää on tämmönen. Ei mitenkään hirveä iso. Mut täältä tulee eteen. Ei, mikäs tässä? Uusia venejä. Mitäs tää? Otetaan sinne. Mitä se sinne tekee? Operaatiorahat. 6 euroa. Mä luulen, että on kaikki. NHL. Onko se vähän harvinaista? Yllättävää kyllä on se. Ja toi. Try. Sanfran. Mutta katso vähän näitä hintoja. Ehkä nostan näitä. Täällä on joku. Dragon Tankee 2. Avaamaton. Kempi. Pitää katso se hinto. Tähän mä oon törmännyt monta kertaa, mä oon antanut jo kaverille 2 kuppia. Jatketaan eteen. Tätä en voi olla. Yksäkin. Sais ehjen kotelun. En tiedä. Kotelukaan ei ole väärtynyt. Mikä toi on? Salkkarit. Neljä. Syökkakkia. Syökkakkia. Syylistä on löydetty monet kerran jotain. Network hakkes 10. Hyi vittu. Noin 7. No tuo rako. Näin.
tässä ei ole maailmaa joskaan. Minkälainen liitä. Tästä olisi saanut tuollaisen puheenjutun. Vähän paremmin tästä. Tänne mennään seuraavaksi. Sitten Tampereellakin oli se yksi kauppa, mistä käyn. Nyt mennään. Mä en tiedä, tossa vitti kuvaa, mutta siellä on kellari, niin mä kuvaan siihen sen. Ihmetteli miksi ammuu koko ajan, mutta oli näkee tossa fingerprintista. Mä luulin, että kapasiteetti on loppunut. Mut jos se osuu tohon sormen jälkitunnistettu. Kun mä ajattelin, että mä tiedän tosta popsokkeri. Kirjoja. Varmaan ihan mielenkiintoista. On paljon ruotsalaista kuvaa. Täällä on se Porissa. CDT. Yeah.
oikea järjestys. Tälleen se planeetta. Täällä on nakkinaputtaja. Myrkkylehtiä löytyy, niin ne lähtee. Olipa näin hinta. Sykkeessä varmaan pari euroa. Teeks mieleri?
vielä tämmönen. Täällä on vaan tämmöstä ilpehööriä, mä en vittu hirveästi kuvaa, mutta katsotaan, jos mä saan jonkun kuvaa, jos on. Jep. Täällä ei varmaan mitään muuta kuin kuppeja ja semmos. Tämä oli mun mielestä hieno löytö. Vaikka vitosen, ei tää nyt niin arvokas peli ole, mutta vitonen on just se, mitä tästä voi kehtaa maksaa. Tää näkyy siellä Tampereellakin. Tässä on kaikki manuvaalit mukana. Ja oho, tää tulee nyt autoja vähän. Aika paksukin manuaali näköjään. No tässä on lippui, tässä on lappu. Mä nyt käännän ehkä tää kameran toisinpäin, hetkisyys. No niin, tässä se on nyt. Tää oli ihan hyvä kunto. Mä oon tässä impyesti istuskeen. Ihan jees, joku muuto. Jaa, ei oo yhtään mitään. Ihan täysin siisti. Mä oon kuullut, että siisti tää viive-edisio, niin nyt on sitten sekin, ja tää tulee kyllä pelattu läpi varmaan YouTubeen. Voisin katsoa sitä live-streamoista, mutta mulla meni mokkulasta akku rikki, että se on nyt. Mulla on semmonen nettitikku nyt käytössä, niin mikäs tää on? Katsotaan sitä. Legend of Zelda, Twilight. Wii Play, Big Brain Academy. Mario Party. Super Mario Galaxy, Excitron, Metroid Prime, Mario Kart, Mario Strike, Kororinpä, Korona, Sonic and Sipy, joku tommonen, ja sit täällä on joku vielä, onks tää joku variety. No siinä on kaikki nyt mukana kuitenkin. No nyt mä en saa niitä takas, yks käsi käydys. Mä laitan sen kohta. Ellei tuuli vie. Hetki. Tämä ei ole helppoa, kun en saa tätä mihinkään. Tämä menee huonoksi ja nyt se taittukin. Voi vittu. Se oli sit kaipparin kirppari, jotta toi. Sitten mä astin siitä Cinearjasta. En tiedä, onko 4 euron väärti, mutta Xboxille oli tää ykkösosa vikaa. Ihan ok, 4 euroa vähän. Ehkä 2-3 euron peli, mutta en mä tiedä, onks tää parempi tää kakkososa sitten. Nää Tom Clansit on kyllä vähän semmosia, ettei oo ikinä oikein kiinnostunut. Vähän ihmeelliset kontrollitkin oli, yhden kerran pelasin. Jos tässä on normit, niin se on a wrap. Vittu, kun mä en saa tota viipeliä nyt kasaan. Noniin. Meni. Sit mä astin näin tosta viimeisestä Second Hand Shopista. Siin lukee vissiin jonkun nimi, tää aika paskan. Yrjö. Lakemaster. Sebastian Enberg. Onkohan joku on, mistä on sen niminen tämä? Kyllä tää pyyhkäisemällä. Ei oo manuaali. Mutta ajattelin nyt kalastuspelinkin ottaa yhden. Voi kotona fishaa. Kato, tossa ihan hämähäkin seittiinkin, kun on niin kauan ollut tuo. Sininen CD. Ihan ok kuntoinen. En tiedä, onko 2 euron väärin. Euroa ei sitkään olisin maksanut, mutta ajattelin, etten lähde tyhjin käsin sieltäkään sitten. Siinä oli niitä muita pelejä, joita mulla on aika paljon, niin kuin olette nähneet. Sitten tämä otin. PC-peli, en tiedä toimiiko Windows 10, mutta mä oon väsäämässä XP-juttuun. Jees, oho, joku tulee. Puhelin täällä yksinä, mutta ei se mitään. Mulla on hullumpaa. No ei se mitään, sillä oli kuulokkeita. Ei se mitään. Tää on joku kauhupeli. Mä juttelen täällä yksikseen vaan juontelen. Juonittelen ja juontelen. XP-prosessi. Tää voi kyllä toimia tossakin.
Windowskin väskii, kun laittaa se yhteen sopii. Missä sitä lukee? All the critical account. En tiedä, saanko toimimaan. 2 euroa tästäkin, ehkä liikaa. Pahvi päällä ja tuolta tulee ulos. CD vaan sisällä, ei oo mitään manuaalia. Mut joku tää on kauhupeli. Realistic Physics and Twisted Enemy. Plus 16 plus kuitenkin. Siinä se 4 peli tuli hankittu. Jotain toi on re on okei, mutta vähän niin ja näin.